Ja moikka moi teille kaikille meikäläisenkin puolesta. Olen siis Sorvan Aaro. Ja en tullut mistään Sorvan kylästä, vaan tulin tänne Turusta esiintymään ja näyttämään teille taikatemppuja ja sorminäppäryystemppuja. Ja sitten vähän toisenlaisia juttuja, jotka toivon mukaan menee tätä kaikilta ihan viihteen puolelle. Mutta nyt ilman mitään pitempiä puheita, löpinöitä ja kuulumisia, niin voidaan aloittaa semmoisella tempulla, että pääsette itsekin tekemään tätä kaverille sitten kotosalla. Koska nyt tuutte oppimaan tempun nimeltä maaginen tunneli. Ja tää tässä ei oo se maaginen tunneli, vaan tämä on punainen liina. Mutta maaginen tunneli on tää mun toinen käsi. Ja silloin kun tää liina menee sisään juuri tänne maagiseen tunneliin, ja tämän jälkeen tehdään maagiset liikkeet, niin liina muuttuu täällä maagisessa tunnelissa vähän ennen tämmöiseksi kivaksi keltaiseksi liinaksi. Ja silloin kun liina menee enemmän sinne käteen sisään, niin uskokaa tai älkää, niin silloinhan sieltä tulee enemmän sitä keltaista liinaa ulos. Eli melko johdonmukainen temppu on kyseessä. Ja pikkuhiljaa, kun se kokonaan häipyy sisään juuri tänne maagiseen tunneliin, niin ulos tulee täysin väriä vaihtunut keltainen liina. Ja jälleen kerran maaginen tunneli on toiminut. Mitä ite? Mutta niin kuin mä vähän kerroin jo, että mä voin kertoa teille kaikille, miten tää temppu toimii, mutta vain sillä ehdolla, että pystytte pitämään salaisuuden. Pystytkö se? No, mä tiedän, että toiset pystyy ja toiset ei, Dr. Pepper USA. Mutta mä nyt kerron joka tapauksessa, kato, kun se kuuluu tähän temppuun. Nimittäin mulla on oikeasti tässä mukana kaksi liinaa. Ylläri pylläri, olisiko joku tiennyt? Oisitte varmasti tiennyt, nimittäin se toinen liina on piilossa tässä kädessä. Sama käsi, joka on se maaginen tunneli. Sitä vaan ei voi nähdä, koska se on näkymätön. Mutta me saadaan se näkyväksi tekemällä kämmenen päällä uudesta nämä maagiset liikkeet näin ikkäästi, jolloin just äsken se liina muuttui näkyväksi täällä kädessä. Joo. Ja nyt kun se on muuttunut näkyväksi, niin se voidaan kaivaa ulos sieltä. Elikkä näin oli se toinen liina piilossa kädessä jo alun alkaen. Mutta otetaan vielä alusta sen verran, että mä itsekin tajuu, että mitä tässä äsken tapahtui. Kato, kun ennen kuin olin tullut esiintymään, niin mä olin työntänyt tämän liinan tänne käteen piiloon. Se menee tämmöiselle tiukalle mytylle sinne nyrkin pohjalle. Ja joskus, jos haluatte tätä temppua kaverille tai tuttaville tai jollekin muille tuntemattomille henkilöille näyttää, niin muistakaa vaan pitää sormet yhdessä ja sen jälkeen kiinnittäkää kaikki huomio tähän punaiseen liinaan. Tässä vaiheessa tässä nyrkistä ei saa sanoa yhtään mitään. Kattokaa, kun jokainen kuitenkin ymmärtää, että jos mä tämän käden avaan nyt, niin sitten tää temppu menee pieleen, ja sitä mä en halua. No niin, mä avaan, ja siellä alkoi yksi heti jo huomauttele. Nimittäin tän jälkeen hyvin yksinkertaista näyttää kaikille tää punainen liina, ja selkeen työntää sisään juuri tänne maagiseen tunneliin. Tähän me jo äsken kerran tehtiin. Ja maagisten liikkeiden jälkeen on hyvin helppo kaivaa täältä piilosta esiin tämä aikaisemmin piilotettu keltainen liina. Ja kuten tarkkaavaiset huomaa, niin sehän tulee tuota hihasta kivasti, eiks vaan? No eikä tuu. Pikkuhiljaa se tulee enemmän sieltä ulos. Ja hyvät naiset ja herrat, näin toimii tämä klassinen maaginen tunne. Jees. Muistakaa, että tää on kuitenkin hyvin rento risteily, että jos ei tunnu siltä, niin ei tarvi säälistä kuitenkaan taputtaa. Voitte jokaisen väliin sanoa näitä. Nyt on aika kertoa teille pieni story siitä, että miten musta tuli taikuri. Katsotko, mustahan tuli taikuri silloin, kun olin noin 6-vuotias näin ensimmäisen kerran taikurin telkkarissa esiintyvän, niin rakastui ihan välittömästi. En siihen taikuriin, vaan siihen taikatemppuun, jonka hän näytti. Kyseessä oli tämmönen paperilapputemppu. Ja tämä kun näin telkkarissa ekan kerran, niin päätin itse peilin edessä ohjelman jälkeen harjoitella. Siinä taiteltiin lappu kerran, toisen kerran, kolmannen ja neljännen kerran. Ja sitten kun mä puhalsin lappuun näin, niin tiedättekö mitä silloin tapahtui? Ja ei tapahtunut yhtään mitään silloin. Katsotko, mä olin silloin 6-vuotias. Jaloo! Hirveenä alkaa 6-vuotiaallakin odotustasot ole hirveän korkealla, mutta nykyään kun mä oon vähän isompi taikuri, niin voi ottaa taskusta taikajauhetta ja ripotilaista tähän lappuun, niin selkeästi auttaa, eikö auta? Joo.
koska tämän jälkeen voidaan lappu taitella kerran, toisen kerran, kolmannen kerran ja sitten vielä pienempään osaan. Ja sitten kun avaa lapun päinvastaisessa suunnassa, kun ollaan taiteltu, niin saadaan hieman erinäköinen, ei nyt hirveän paljon, mutta tämmönen eri värinen 20 seteli. Ja tää on ihan hyvä syy tulla taituriksi. Ja joskus, jos teillä on ylimääräistä aikaa ja paperia, olette vaikka vessassa tuutorvoimassa, niin voitte taitella vessapaperista 20. Ja semmoinen nyrkkisääntö tälle tempulle on se, että jos teette yhden kerran, niin saatte sen 20. Mutta kannattaa miettiä, että mitä tapahtuu, jos teette tätä tempua vaikka 1 000 000 kertaa, niin tää on ihan eri juttu silloin. Ja semmoinen vielä vinkki, että kannattaa käyttää lappua, mikä on about 20 kokoinen. Kato, kun jotkut menee A4:lle taittelee, niin jää kaupan kassalle kiinni pian tästä hommasta. Tällä voi ostaa vaimolle jotain kivaa, vaikka sukelluspukun Tallinnasta sitten. Tai pepänteeniä tai laastereita. Yleensä mä annan tämän setelin ihan kokeiltavaksi käteen, mutta kerran kun mä annoin joku kokeilin, niin mä en sano sitä takaisin enää sitten. Nyt on aika ennustaa. Täällä on mukana ennustuskuori ja täältä löytyy punainen, sitten keltsi ja sitten täältä löytyy sininen. Ja mennäänpä täältä kysymään. Esimerkiksi sinä nainen, jolla on lasit päässä. Saat päättää värin. Mikä näistä? Haluat punaisen, et halua tämmöstä miehekkään keltaista. Tässä on punainen lappu, olepa hyvä, mutta älä avaa vielä, koska siinä on ennustus sisällä. Avataan kohta vasta. Ja sitten mennään vähän enemmän tänne päin. Vaikka täältä mies, niin saat päättää, että haluatko sinisen vai keltaisen. Kumpi? Et halua miehekkään keltaista. Tässä on sininen lappu, mutta älä avaa vielä, palataan siihen ihan kohta. Ja pitää vielä huomauttaa, että enhän pyytänyt teikäläistä ottaa punaista, eikä pyytänyt sinua ottaa sinistä. Se oli teidän oma päätös, ja mulle jäi mitä mulle jäi, niin kuin elämässä aina käy. Näissä lapuissa on aina ennustus, ja nyt on aika paljastaa ennustukset. Voitko nousta seisomaan, ja avaat lapun, ja näytät kaikille, mitä sinä lapussa lukee. Näytä kaikille. Siinä lukee, että sinä valitset punaisen. Ihan käsittämätön. Ja voit nousta seisomaan, avaat lapun ja näytät kaikille, mitä ennustit sun. Siinä lukee, että sinä valitset sinisen. Ja tärkein kysymys, eihän me sovittu mitään etukäteen. Ei sovittu. Mulle jää tänne lappu ja tässä on enemmän tekstiä. Tässä lukee, että miehelle sininen, naiselle punainen ja minulle kelta. Yhtä hyvin olisit voinut ottaa tämänkin lapun, eiks vaan? Et halunnut. Olipa hyvä, että et halunnut. Ois mennyt temppu pieleen. Oisin tullut Turusta ihan turhaan arvailemaan tänne. Mä voin kertoa teille, että miten tää temppu toimii. Katsokko, väreillähän on siis merkitystä. Aikoinaanhan sodassa jotkut upseerit käytti punaista uniformua sen takia, ettei niin huomaa, että on haavoittunut luodeista, kun taas sitten sodassa Adolf Hitler käytti ruskeita housuja. Niin miettikää sitten. Niin täällä on mukana suuria pelikortteja ja kyseessä on neloset. Tietääkö kukaan, että, tai ootteko te joskus pelannut, tietättekö te kaikki pelikortteja? Ootteko te pelannut rahapelejä? Joo, siinä jatkuu vähän hymyille, oot pelannut, et ois saanut, ai vielä nyökkäsit, ei kannata myöntää, katsotaan sä oot alaikä. Mutta tässä on 4 samaa, ja nyt aina pitää näyttää, ja käytetään teidän mielikuvitusta. Saatte siis ihan itse 4 samaa mitä? Pelikortteja. Joo, no tässä on. No tässä on 4 samaa pelikorttia, tässä on 4 samaa... No rouvaa, joo. Tässä ei ole oikeaa eikä väärää vastausta. Te saatte ihan itse päättää. Näistä 4 rouvasta poistetaan 2. Ja esimerkiksi sinä, nainen, joka siinä pöydän ääressä istut tästä edessä, sinä, just, joka hymyilet ja valkoinen paita, niin saat päättää, että kun 4 rouvasta poistetaan 2, niin kumpaa väriryhmää nämä edustaa? Punaisia vai mustia? Kato, tämä ei ole mikään johdattelutemppu, vaan aina tämän tästä niin pois. Niin sano vaan. Mustia. Ja sen jälkeen sieltä vierestä vaikkapa täältä puolelta, sinä mies, jolla on punainen paita ja raidat tuossa paidassa, siellä just istut penkillä, niin kun hän sanoo mustia, niin teikäläinen saa päättää, että pata vai risti on kyseessä. Risti rouva, ymmärsitkö oikein? Koska alunperin käänsin yhden näistä 4 rouvasta ympäri, ja se on nimenomaan tämä risti rouva.
Ja olin jopa niin varma, että se on ristirouva, että otin sen kokonaan toisesta pakasta. Ja jopa niin varma, että ristirouva, että näitä muita rouvia ei tarvita ollenkaan. Mä voin kertoa teille kaikille, miten tämä temppu on mahdollista toteuttaa. Jos te haluatte kokeilla kotona, niin otatte sitten ristirouvan, esimerkiksi vuoksi, käännätte sen ympäri tänne pinoon, sitten suljette pakan näin ja toivotte parasta siinä kohtaa. Tuurilla vedetään. Oletteko te joskus itse päässyt tekemään taikatemppuja? Oletteko tehnyt? Ei ole kukaan tehnyt taikatemppuja. Muutamat, jotka uskaltaa myöntää, mutta selkeästi vähemmistö. Nyt tuutte näkemään semmoisen taikatempun, mitä voitte alkaa kavereille esittää. Mutta koska täällä on jonkun verran lapsia paikalla, niin lasten pitää muistaa, että tämä on vaarallinen temppu. Tätä pitää tehdä sitten aikuisten läsnä ollessa. Katsotko, muuten voi tulla fataali homma, koska tässä vedetään liina kaulan läpi. Ja tämä temppu ei saa missään nimessä mennä pieleen, katsotko, muuten voi tulla hyvin erilainen Tallinnan risteily. Tässä tämä liina ei ikinä oikeasti kaulan läpi mene, vaan se näyttää siltä. Ja ennen tempun alkua, niin laitatte liinaan tästä kauluksen etupuolelta menemään näin. Sen jälkeen työnnetetään liinan tänne, minne ei aurinko paista, eli tänne kauluksen sisälle. Vain siten, että se on tästä edestä piilossa. Ja jos on avonainen kaula-aukko tai toppi, niin kuin jollakin naisilla on, niin sitten suosittelee vaan pitempää huivia henkkamaukasta. Pistätte tuota rinnuksia alta menemään. Ja kattokaa teillä leveät olkat. Sitten otatte nämä liinan päät täältä takaa eteen ja muistakaa tässä kohtaa, että kumpi on kumpi liinan pää. Ettei nämä päät mene vahingossakaan ristiin tuota takaa. Katsotaan, jos ne menee ristiin ja tempasette ihan täysillä, niin se on toinen temppu sitten. Sitten tulette esiintymään ja odottelette niin kauan, kunnes perheen äiti täällä lattialla, juuri sinä tunnistit itsesi heti, niin sä kohta kysyt multa, että voitko taikuri näyttää taikatempun. Oota, kun mä tuun täältä näin. Kysy vaan. No mitä olisi taikatemppu? No kyllä mä nyt sulle temppu voin näyttää. Otetaan vaan liinan päistä kiinni ja sanotaan taikasana, eli tsyp, ja niin sit se vaan näyttää siltä, että se mukamasten menee läpi, vaikkei oikeesti edes me. Ymmärsittekö nyt? Joo, mutta ei kannata temppua kuitenkaan pilata laittamalla näin. Jotkut laittaa vielä solmun tänne päätyä. Solmun kun laittaa ja vetää. Niin saatte solmun sinne kesken. Tämä on kiva temppu. Mä oon tehnyt tätä temppua mun vaipolle ja hän on ruvennut tykkäämään sitä temppua. Ai, onko vaimokin Turusta? Joo, on. Vai kysyks, että onko se uusi? Tamperelaisessa kerran luki isolla otsikko, että väkivalta parisuhteessa on asia, jonka eteen pitää tehdä töitä. Kyllä se työtä. Nyt pitää kysyä teiltä, katsotaanko tämä esitys lähestyy loppuaan ja tiedän sen siitä, koska on oma asettiin suunnitellut, niin sen takia mä kysynkin, että ootteko nähneet, kun taikuri taikoo hatusta jäniksen? Ootteko nähneet? Joo. Ai te ootte nähneet? Okei, no ei tehdä sitä sitten. Tehdään joku toinen. Tarjotaan vaikkapa, tarjotaan liimästä kalkkuna. Olisiko parempi? Joo. Te ootte kuitenkin kaikki aikaihmisiä ja myös lapset tiedät, että tänne laukku ei kaikkia mettäeläimiä Uudeltamaalta mahu. Eikä Varsinais-Suomesta, eikä Tallinnan päästä, vaan tänne mahtuu vanha, maaginen taikaliina. Oho, sieltä jotain tipahti, mutta ne oli niitä, kun kalkkurille viimeksi väitänyt pienet loitsut tänne pyyhkäsi. Tähän tarvitaan vielä käärimisjeesausta, ja koska oot ollut siellä aktiivisena ja selkeästi teilläkään jää tilaisuudesta jöitinmakuun suuhun, kun ootte jönnyt kustakin kupista. Tästä voit ottaa liinan nurkista kiinni ja alat vääntää siistille rullalle. Joo. Ja mitä siistiimpi rulla, niin sitä enemmän se kuvaa elämän asennetta. Ja samalla voit katsoa, että sun hihasta ei tule kalkkuna. Jos sieltä hihasta losahtaa kalkkuna, niin mä en ala. Ilmoitan siitä välittömästi henkilökunnalle. Saadaan oikein upea kevät käärylle. Kiitos oikein paljon Jeesingistä. Ja tällä eläimellä on 1, 2... 3. Tietenkin voit lopettaa sen vinkuna, kun se kuuluu. Ja 4. Raaja. Ja nyt kun me lasketaan 3, ja mä toivon, että kaikki laskee 3,
niin sitten saadaan tänne ihan aito kalkkuna. Tämä on visuaalista taikuutta parhaimmillaan, että joskus, jos olette nähnyt vaikka Iiro Seppäsen, tai Chris Angelin, tai vaikka David Copperfieldin telkkarissa esiintyvän, niin mä voin luvata, että tää ei ole mitään verrattuna siihen. Elikkä nyt lähdetään. 1, 2, 3 Mies siinä rappusten alapäässä ruutupaidassa, et laskenut mukaan, sulla on vaan kädet puuskassa ja kuvittelen, että et oo paikan päällä, vaikka kaikki näkee, että olet juuri siinä. Laske säkin vaan 3 kertaa, kun kuitenkin kaikki näytetään ihan samalta vessassa. Elikkä nyt lähtee ja 1, 2 ja 35,5 minuuttia 200 asteessa riittää saamaan kunnon kalkkunan näin. Ja tää on ihan yhtä hauska näinkin päin. Tää on vähän sama tyyppi niin kuin tuo meidän risteilyisäntä. Ihan yhtä hauska kummin päin tahansa, vaikka olisikin perseet olavan silti. Tässä kohtaa kaikille kerrottakoon, että meikäläisemän täällä on mukana taikuri Aaro Sorva virallisia taikakortteja. Ja tämmöisellä kortilla saa sitten tuolta ravintolosta ottaa kokiksen, mutta siitä pitää maksaa siitä sitten. Ja semmonen informaatio vielä, että heti esityksen jälkeen mä menen tuonne pelihuoneeseen tekemään ilmapalloja, että niille, joille peli maistuu, niin sieltä saa. Ja tässä kohtaa taikuri Aaro Sorva kiittää. Kiitoksia kaikille oikein paljon. Hyvät naiset ja herrat, Aaro Sorva. Ja te, jotka olette tulossa takaisin tänään tai huomenna Tallinnasta, niin Aaro Sorva esiintyy myös paluumatkalla. Ja voi kertoa, että paluumatkalla on ihan eri temput. Kannattaa olla silloin paikan päällä. Kiitoksia Aaro, ja tämä kalkkuna kommentti pidetään mielessä ja palaamme siihen illan palaverissa sitten kahden kesken. Noottia tulee. Jaha, täältä tulee sitten 3 sankaria, kunnon miehet jatkamaan sitten omia temppojansa. Ei ehkä ihan tommosia katoamisia, kadottamistemppoja. Niin, uskon kyllä, muusikolta onnistuu myös katoamiset, mutta sovitaan, että katoatte vasta lounastaulalla. Pelit soimaan.